No niin, se olisi Muvex tässä taas terve ja tervetuloa tämän videon pariin. Tässä videossa kuulkaa mennään lajittelemaan kauraa tonne maataloustarvike Mattilaan ja tämä video ei ole toteutettu ainakaan tällä kuvaushetkellä tietääkseni yhteistyössä, mutta maataloustarvike Mattilan kanssa muutoin on kyllä tullut hyvin tehtyä yhteistyötä, että senhän te nyt luultavasti sinäkin siellä tiedät ja tiedostat, mutta tää lähtökohtaisesti tuli ihan tälleen omaloitteisesti. Me muutenkin noita kauroja, Borleena kauraa, on siis taas Borealin kauraa, niitä viime vuotisia, niin niitä lajitellahan sitten tälle vuodelle siemeneksi siemenkäyttöhön. Ohrista sen verran, Bor Sylvesteriä sitten mennään lajittelemaan tonne Ylistaroon. Maataloustarvike Mattilallahan on Ylistarossa ja Laihialla toimipisteet. Siellä näkyy alleja ja kuivaaja on sitten tuolla takana. Tuolla on sitten. Samalla lailla tänne kerran silloin Fentillä tultiin lajittelemaan, jos muistatte. Täällä on actionia, siellä on vissiin peittaukset käynnissä. Tuossa on tosiaan kuivaa ja siellä on meidän rypsit silloin kuivattu, kun joulukuusi puitiin. Sinne. Siitä kun mennään tänne oikealle, niin täällä on sitten nämä lajittelulaitteistot tosiaan. Tuosta siis niin tästä ylhäältä. Joo, tässä on kova läpiveto. Joo. Autonotto sinne päin. Viljavarasto on tyhjentynyt. Vissiin siellä ollaan kahvilla, niin pyydettiin, että saadaan kans mennä kahveelle. Mutta tosiaan on ruuhka-aikaa. Älä pölytetähän kaurapölyä. Tuli siinä sitten samalla sovittua kuitenkin huomiselle ohrankippiaika. Päästähän testaamahan. Laihialla on heillä uudet lajittelukoneistot. Vissiin puolta isommat kuin täällä, jos ymmärsin oikein, tai jotain tällaista, niin se voisi olla tehokkaampikin, jos on niin kuin sellaista vähäkään puhdasta, niin kovastikin tehokas. Ja se ongelma, mikä meidän lajittelijassa on, niin sehän on se, että sillä ei meinaa saada täältä mitenkään noita olkia pois, mitä täällä on. Niin ne aiheuttaa sitten tietysti tukoksia helposti siellä kylvävaiheessa. Syöttölaitteelta kyllä menee, mutta sinne putkeen tulee tuppaa. Täälläkin on tällaiset peittauslaitteet sitten. Sieltä tavara ja sitä kautta sitten. Ja siinähän oli siinä pihallakin oli vissiin. Tämä tuli nyt tällä vuotta sitten vissiin kuulemma uutena, että tämä saa kierrukalla tasoa ennemmin vaan kauhalla ja sitten on pitänyt sitten sammutella ja näin, niin joutunut sitä siinä välppäämähän, niin enää ei tarvitse. Mä en oikeastaan edes tiedä, miten tarkemmin tällainen toimii. Pyörii tuolla varmaan joku häkkyrä ja kai tämäkin jonkinnäköisellä suuttimilla. Miten se suihkuttaa tonne? Joo, siitä saa irtona. Eli auto ajettiin jo tuohon. Tämä kuka täällä on nyt hommi, niin
ei halunnut itse videolla, niin mä koitan itse vähän selittää, miten tää homma nyt niinku toimii sitten. Tuolta otetaan sitten takas kyytiin. Puhdasta, lajiteltua. Lajittelija tosiaan tuolla. Kippaus tapahtui tossa tavallaan. Tällä tuotiin se tavara ja punnittiin. Ja eli elevaattori oli tänne, täältä. Tuolla elevaattorilla ylhä, sieltä lajittelijalle ja lajittelijalta tosiaan tänne. Ja lajittelija on siellä kulkoo ilma selvästikin tosiaan. Tätä on tullut käytyä joitain kertoja edellisilläkin kerroilla videolla läpi. Onko tää nyt sitten tasolajittelija tai joku sellainen. Ja täällä tulee tällaista pikkumoskaa. Ja tästäkin sinne vähän pääsee vähän näkemään. Sieltähän ei paljon mene tästä tavaraa. Tässähän se suurin osa menee. Onko tämä taitaa olla nyt sitten sitä puhdasta tavaraa. Sieltä sitten se tulee tuonne sieltä. Miten niitä menee tuolla puolella? Niin, kyllä. Ja riimaa tulee tästä. Täällä tulee sitten herneitä ja rikkajyviä ja olkia ja täältäkin tulee jotain olkia ja kevyempää ja kevyempää ja olkia ja mitä kaikkia. Nää nyt on polttoa varmaan tai mihinkään näitä täällä käytetään. Vois oikeastaan kysyä. Elevaattorilta tänne. Kaikki meidän elevaattorilla. Niin, millä perusteella sen siitä tietää, kuinka kovaa saa syödä? Sitten kun alkaa tavaraa nousee. Niin. Jos se tulee täytöhön, niin on liian kovaa. Ja niin joo. jos lasi menee tyhjäksi, niin sitten on liian hiljaa. Niin joo. Se näkyy tuolla lailla, niin se on ihan kyllä optimi. Vaan niinku raja. Siellä on nuo kärryt. Niihin tällä. Tämäkin hauska tosiaan, kun trukissa on kunnon kauha. Niin on vähän seulavarastoa näköjään. Mitä tuossa oli kans? Tuli tuumittua, että mites tällaisella kipataan, että eihän näistä trukeissa ole kippiä, mutta tässä on tässä kauhassa itsessänsä näköjään jonkinnäköinen hydraulinen. No Farming Simulaattorista itselle tuttua hommaa sinänsä, kun joissain laitteissa systeemeitä on siellä. Että tavallaan se voi korkeammalta kipata, ne on vähän erilaisia ne kauhat. Ne on ihan hauska systeemi sillä lailla. Joskus on saattanut tuonnekin ottaa, vaan mikä siinä, jos ei läpi mene. Tällainen saisi sinne meidänkin omassa olla, että saisi liikuteltua hyvin. Saisi olla ehkä isommakin pyörä. Mutta on tosi helppo liikutella sitten, kun siellä on pyöriä. Ja täällä ohjauspaneeleissa sitten, missä on näitä sulakkeitakin, et miljoona, niin elevaattori 1, elevaattori 2.
esipuhdistin ja tulenpoistoa, kosteusmure ja katokuljettimia, elevaattori 3, elevaattori 4, tulenpoisto 3, esipuhdistin muria, varsta esipuhdistin ja jätekontin mirttimato. Oli tossa tästä nopeudesta puhetta, niin tää on vissiin tää lajittelu, tää peittaus on niinku nopeampaa vissiin vähän jopa kuin tuo lajittelu, ainakin tuolla koneella. Ja täällä hoidetaan lähinnä nyt ainakin kaura täällä, että tavallaan tässä nyt kun se lajittelu, niin se voitaisiin yhtä lailla syöttää sitten suoraan tänne ylähä sieltä lajittelijalta. Tämän peittäisi sen ja ruuvista tulisi niin kuin samaa vauhtia saataisiin tulemaan sitten tuonne peitattua tavaraa suoraan lavalle. Mutta siellä toisella puolella, siellä toisella kuivaajalla, siellä hoidetaan ainakin ohrat. En tiedä sitten miten vaikka vehenäistä, onko se on varmaan siellä. Ja sitä rataa. Ja tässäkin on näköjään kahta eri ainetta sitten tässä peittaimella ja vähän muuta mun piti tuossa. Yhtäkkiä oli mielessä, että mä halusin videolle puhua, mutta en enää muista. Siinä loppuu 13,5 tonnia. Oli vaakan mukaan ja tänne kun tuotiin ja kysyttiin, että paljonko tuorahan, niin 13 ja 14 välillä, niin sehän on siinä. Tarkastikin. Ja seuraavaan päivään. Täällä ollaan. No siinä on kuivaamoa näköjään. Minkähän täällä pitää mennä? Jaa. Mikä? Nee. Kärry. Siellä. On se tuolla. Myymälä on vissiin ainakin tuolla. Okei, onko se sitten tossa? Siitä puntarin kautta. Ja se on sinne kippaamaan sitten. No, se olisi sitten siinä ja sinne. Täällä on kippausmonttu ja sitten vähän useampiakin. Sieltä tulee pölyt. Pölyt silmille. Tavaraa alkoi tulla. Elevaattorista siitä selvästi menee täällä. Tuossa on kuivaamoa. Siinä on varmastikin lajittelulaitteisto. Uutta pintaa siinä. Ja johonkin se rapisoo tavara. Taitaa sinne ylhäällä johonkin mennä. Siellä on ainakin näkyy seuloja, joo, selvästi lajittelija. Tämä tosiaan on Simpria. Tää on tanskalainen Speedroller Cleaner. Tässäkö sitten menee jotenkin menee tavara tässä ja siinä on kans seuloja sitten. Ja sähköpääkeskusta. Ja mä luulen, että systeemi on hyvin sama, että tuossa menee samalla lailla sitten siemeniä ja
Täällä varmaan tulee sitten priiman tavara varmaankin sitten tästä. Moskista en tiedä sitten kyllä ainakaan vielä mihinkä menee, miten menee. Tää nyt niin pölyää kun tipatahan. Täällä on sitten takapihalla tosiaan tällaista varastohallia. Tulikin Mattilan Samueli vähän esittelemään. Nyt olisi brilliä tosiaan. Tähän käytettiin viime kesänä Yaran superfosfaattia siinä, ja tänne voi tosiaan isännät suoraan tänne viljavarastolle sitten sen jälkeen, kun ne vaakalla niin kipata, niin tosi nopea systeemi. Nelosehen tulo sitten lajiteltu tavara. Tuossa ylhäällä on siis noita ja tuossa on toi nelonen, niin sieltä saadaan sitten. No tässäkin on näitä viljasiiloja, tuossa on 6 pönttöä tuossa. Ja ihan jonkin kokoinen laitos tässäkin kuitenkin. Ja tosiaan tuolla on se vaaka. Ihan siellä joku kylvi tuolla menee simultalla. Siinä jo pyörii laitteet. Siellä menee moskia. Oho, tähän kuvaaminen. Siinä lajittelija pyörii ja tuolla menee ainakin moskia ja tässä on tätä tavaraa. Hyvin itävää kun tarttuu. Eilen oli niin kylmä, niin pitää nyt on sitten laitettu enemmän vaatetta. Siellä menee tosiaan. Siitä seuleen. Tästähän näkyy kivasti, kun tavaraa menee. Taitaa moskat mennä näistä sitten. Taitaa moskat mennä näistä putkista sitten tuonne alahan. Tää menee niinku ensin jotenkin tavarat samaan suuntaan ne menee. Mutta se tippuu jossain tästä ensin sitten niinku, tää on tällainen, tää on sitten joku kaksi tasolajittelija. En mä tiedä mikä, mutta ja joitain pois. Tää oli valmiiksikin ihan hyvää sinänsä tää ohra, että ne kauraskaan muuta kuin niitä olkia, niin pirusti. Ja no totta kai siellä kaikkia rikkoja kyllä tässäkin varmasti sillä lailla, mutta niin kuin silmämääräisesti tää oli ihan ok. Välillä menee tossa enemmän roskia. Muista kuvasinko mä tänne päin. Kun täälläkin näinkin, niin on kyllä jotenkin hassusti. Tää on tosi pitkä iso tehokkaan oloinen laite. Kyllä. Voittaa kyllä reilusti meidän lajittelijaa ja joudutaan tehdä paremmin nyt muutakin tästä, kun ei ole tullut ensimmäinen lajiteltaa. Niin tämä on hyvä ja saadaan tietysti parempaa omilla laitteilla, totta kai. Tosiaan Por Sylvester ja se oli Por Leenaa sitten tietysti se kaura. Kuivureita tässä nyt on ainakin nämä 2 kappaletta ja Jaakko lukee tuolla. Tuolla tulee lajittelijalle varmaan ilma sitten sieltä. Täällä on sitten
peittauskontti, se tulisi tuolta, tuolla lukee 7 tuossa ylhäällä, niin sieltä putkia ja tällainen konttisysteemi, siitä sitten peitattua tavaraa, onhan tää lukossa, ei. No niin, no siitä pääsikin näkemään sitten tätä laitetta, samanmoinen kuin Ylistaros. Tää onkin niinku lämmin tila, tää onkin siinä mielessä hyvä, että täällä ei sitten aineet jäädy ja näin päin pois. Siinä on Celestrio syngenta ainetta ainakin vissiin siinä. No. Hyvä systeemi. Täällä onkin 5 näitä kuivaajia eikä vaan 2 ja oli 300 ja 400. Hyvän kokoisiakin. Niin kun äkkiä silmällä katsoo, niin se on ihan hyvää, mutta onhan sielläkin noita oljenpätkiä muun muassa samalla tavalla kuin siellä kaurassa. Mutta tämän se meidän lajittelijakin pystyy ihan ok siis selvittämään. Onhan se hidasta ja kannattaa tehdä 2 kertaa, mutta näppärähän se on täällä. Tyhjä paino otettu. Siellä on kans tosiaan varastoa. Siinä. Täällä on sitten toimistot ja sieltä mennään myymälään. No mennään sieltä kattelemaan. Tän näköistä. Täällä myymälässä. Joo, tavaraahan on. Tavaraa on täälläkin. On hyviä tuotteita nämä. Voidaan suositella. On kilokaupalla sitten ruuvia ja mutteria ja puttia ja prikkoja ja poraruuvia, niin kaiken näköisiä. Tätä tainnuttaisi ennemmin kuvatakaan, mutta tosiaan tää on se viljavara. Tässä on viljavarasto sitten tosiaan. No täällä onkin sitten uunien savupiippuja 3 ja tuolla vielä, on tossa vielä 2 siinä öljysäiliö. No. Tässäkinhän niin nyt vasta itse hokasin, että on tosiaan 2 elevaattoria, että siellä on 2 luukkuakin tuolla. Yhden mä vasta hokasin. Kuivaajasta kun tulee, tai kuivaaja kun tulee täyteen, niin tästä tulee sitten takaisin tavaraa, että on semmonen putki siinä sitten. Ja tuo joka tuolla kylvää nyt tossa, niin on sama, joka kylvi siellä kauempana tossa ennen. Jaa. Ensimmäiset kylväkuvauksetkin sitten tälle vuotta itellä tässä samalla. Laita kommenttia, jos oot katsomassa hän kuka siinä kylvää. Sieltä tulee tänne taas tavaraa. Ei, ettei poppi tuonne hyvien joukkoon. Täällä on tällaisia erilaisia. Niin. Vois sanoa, että loppuslyyd. Lajittelu oli sitten siinä. Siinä menee vielä viimeisiä. Meillä on tosi pientäkin seulaa. Saa kyllä kaikki rikat pois. Se on kyllä hyvä, kun ei niitä tarvitse peltoon sitten kylvää. Sieltä saadaan päästä 2 siilosta niin tuloon. Saadaan nopeaa kuorma päälle. Mutta kuulemma tästä on joskus päästetty 8 kerralla ja otettu siitä aikaa, niin alle vartis yli 50 tonnia. Muuta kuin sinne sitten peitto päälle ja kotiin. On hyvä tämä veivipressu.
Tosi hyvä systeemi. No joo, kotona ollaan, tai kotona tavallaan joo. Kipataan sitten kuivaa ja vedetään se ilohoin ja sitten tuossa myöhemmin niitä peittaillaan kärryihin ja tosiaan niitä peitataan ja sieltä sitten kylvämmähän. Me peitataan itse vähän sen takia, että ei ainakaan tulisi niin paljon ylimääräistä peitattua tai liian vähän peitattua, mikä ehkä ennemmin liian vähän peittaa ja sitten vähän peittaamattomalla tietysti kylväys kuin se, että ei, mutta ei jäisi sitä, se peitatun kanssa on aina vähän, että siitä eroon pääseminen, kun ei ole oikein paikkoja sille. Mutta näihin kuviin, näihin tunnelmiin, kiitos kun katsoit tämän videon ja hyvä kun meillä on näitä tällaisia paikkoja, missä on hyvät palvelut. Moro!